JJK Häpöt Jaro, mennään avauskokoonpanoihin. Ensimmäisenä vierasjoukkue Jaro tänään. FF Jaros startelva idag. Lagkapten nummer 4. Joukkueen kapteeni 4 Mattias Kulström. Nummer 7. 7 Henrik Hemke. Nummer 8. 8 Jari Sara. Nummer 9. 9 Mattias Varg. Nummer 15. 15 Markus Kronholm. Nummer 17. 17 Kevin Pels. Nummer 18. 18 Thomas Kula. Nummer 7. 21 Christopher Knuts. Nummer 7. 22 Sharon Winchester. Nummer 21. 26 David Nyman. Målvakt nummer 1. Maaliin 1 Jesse Öst. Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, teidän kotijoukkueenne ketut tänään. Kiitos.